tämän vuoden AVI-tiimissä. Toimin muun muassa videoblogin pitäjänä. Mä oon toisen vuoden kauppatieteellinen opiskelija. Ja mä oon nyt Saimaa Sunset-festivaaleilla. Se on meidän opiskelijoiden järjestämä festari. Ja meillä on pääesiintyjä tänään muun muassa Beats & Styles ja Kuningas Idea. Lähdetään katsomaan millainen fiilis. Vaikka kuinka koetin nähdä ja ymmärtää paremmin, ehkä sittenkin ymmärtämättä vois olla helpommin. Lauluni laulan sulle, kun kesäyön aurinko laskee ja Pohjolan lempeät tuulet vastaan. Läpi yön lauluni sulle se kaikuu järveltä kaskeen ja Pohjolan lempeät tuulet vastaan. En tiedä onko enää sun. En tiedä mikä on vaikeampaa. Keikan jälkeisen fiiliksen. Pakko sanoa äidille ja mummolle ja vaarille ja papalle ja ukille ja niitä oli nyt 3 vaaria. Koko suvulle te hirveet. Damn! Mut kaikille terveiset. Täällä oli eeppistä Lappeenranta. Yllätti. Yllättikö? Yllätti. Mitä on Lappeenrannassa? Eeppistä, siis hienoa porukkaa ja hyvät juhlat ennen. No on! Ja tässä Ainon kanssa ollaan menossa kohti ylioppilastaloa. Moi! Ja tosiaan keikat kaikki loppunut. Meni hyvin? Meni erittäin hyvin, meillä oli huikea fiilis. Tässä on vähän Kuningas Idea äijää. Tuossa varmaan jatkoille meidän kanssa jossain vaiheessa. Käydään vähän bäkkerillä hakee safkaa ja juotavaa. Ja sitten me käydään pisulla. Ja pisulla. Barbra Streisand. Barbra Streisand.